Mä oon jakanut tämän mun esityksen kahteen osaan, että jotenkin hyödyttäisi kaikkia, että tässä on ihan, kun mähän on tämmöinen siis rivityöntekijä, että yli 30 vuoden kokemuksella joka päivä puhun tupakasta ja viinasta, että Kalliossa asiakaskunnalle, haastavalle asiakaskunnalle, eli mä oon jakanut, pistäkö sä ne sidonnaisuudet sieltä? Onko sulla semmoinen? Oh. Joo. Hetkinen. Tässä on mun, että millä lihaksilla mä teille puhun, että mulla on tuo motivoiva haastattelu ja ratkaisukeskeisen terapian koulutusta, ja mä kierrän paljon sitten puhumassa just tästä motivoinnista ja tämmöisestä. Niin mä oon jakanut tämän kahteen osaan, että ihan, että mitä se semmoinen lyhyt interventio voi minimaalisuudessaan olla, ja vähän tärkeitä asioita, ja sitten mä esittelen vähän sitä Helsingin tupakkaklinikan toimintaa, minkälaisena se on toiminut sitten nyt 10 vuotta. Me unohdetaan, että tupakan lopettaminen olisi kaikkein tärkeintä, mitä me voitaisiin saada aikaan. Et me kyllä käytetään diabeetikkoja määräaikaishuollossa ja kaikessa, mutta me ei oteta tupakoitsijaa semmoiseen seurantaan. Miksi me ei oteta? Koska esimerkiksi diabeteksen hoidossa tupakoinnin lopettaminen on tehokkaampaa kuin se, että sillä HbA1c laskee yksiköllä tai 1,5. Se kalkkeuttaa paljon tehokkaammin kaikki verisuonista tupakkaa ja aiheuttaa paljon enemmän kuolleisuutta ja sairastuvuutta kuin se pieni ero siinä sokeritasapainossa. Sekin on tietysti tärkeä, mutta meillä keskitytään hirveästi joidenkin kansansairauksien muuhun hoitoon, mutta sitten vaikka se tupakoinnin lopettaminen olisi kaikkein tärkeintä, niin se tahtoo unohtua. Ja tämä on niinku just semmoinen asia, mitä pitäisi koko ajan pitää esillä, jotta ihmiset muistaisivat, että näin on. Että, ja se ei ole vain ennaltaehkäisyä, vaan se on oikeasti näiden kansansairauksien hoitoa, se tupakoinnin lopettamisen tukeminen. Tuossa on vaan lyhyesti lueteltu kaikki sairaudet, mihin, ei ihan kaikkia tietenkään, mutta siis nämä pääasialliset, mihin tupakointi liittyy. Eli se liittyy oikeasti ihan kaikkeen terveydenhuoltoon melkein. Lääkkeiden tehoon ja kaikkeen, että miksi me unohdetaan se. No mistä on tutkitusti apua, vaikka mistä on tutkitusti apua. Ja kun täällä on eri alojen ammattiauttajia, niin huomatkaa, että mitä useampi ammattiauttaja eri ammattiryhmistä toistaa sitä samaa viestiä sille asiakkaalle, niin sitä paremmat on tulokset. Eli se toistettu eri ammattiryhmien niin kuin tekemä lyhyt interventio, niin sitä paremmat tulokset. Ja nämä kaikki, mistä me ollaan tässä niin puhuttu, niin näistä kaikista on niin kuin todettu apua. Ja esimerkiksi suun terveydenhuolto, kun tapaa säännöllisesti asiakkaita niin kuin hammashoidon yhteydessä, niin heidän, koska tupakointi ja nuuska aiheuttaa hirveästi suumuutoksia ja haittaa, eli he on semmoisessa yksi ryhmä, joka on avainasemassa, ja heidän tekemänsä tämmöinen toistettu informaatio, sillä on todettu vaikutusta, hyvää vaikutusta. Eli se kannattaa suun terveydenhuolto ottaa kaikessa mukaan, ja siellä THL:n, siellähän on niissä materiaaleissa se suun terveydenhuollolle oma semmoinen kortti siitä tupakasta ja nuuskasta. No, te tiedätte tämän 6K:ta. 6K:ta. Kysy, keskustele, kirjaa, kehota, kannusta, kontrolloi. Mutta me ollaan vähän tästä kontrolloinnista. Nyt se ei ole oikein muodissa tämmöinen kontrollointi, koska me puhutaan enemmän tästä motivoinnista ja asiakaslähtöisyydestä. Eli se olisi parempi olla niin kuin kiinnostu ja pidä se. Sitten PPK pitäisi lisätä, pidä prosessi käynnissä. Eli muistakaa sitä, että vaikka mä oon niin kuin yli 30 vuotta tehnyt tätä työtä ja mulla on oikein motivointikoulutusta varmaan niin kuin tämmöinen yli 5 vuotta, niin mullakin saattaa kestää, ennen kuin mä saan mun potilaan lopettaa tupakkoon, niin monta vuotta voi mennä. Eli se on prosessi. Että älkää hermostuko ja masentunko, väsykö heti, kun se ei heti ole jo kuukauden päästä lopettanut tupakointi. Ei se käy niin. Siinä voi tosiaan mennä 1,5 vuotta, 2 vuotta. Se on prosessi, joka pitää pitää käynnissä. Sitten mulla on tämä EVVK-malli myös. Tämä on mun oma malli, pikkusen näin keventääkseni tätä aamupäivän viimeistä, koska meillähän on tämä EVVK sekä ammattilaisissa EVVK ja sitten potilaissa myös, niin se asiakkaissa EVVK-malli ei voisi vähempää kiinnostaa. Miten me sitten voidaan? Niin kannattaa edetä sen kautta, että onko sä vähentänyt? Eihän se ole, mutta kun se vastaa, että on vähentänyt, päästäkseen eroon teidän ikävistä kysymyksistä, niin sitten heti kehutte, että hienoa, upeaa, että sä oot vähentänyt. Tosi hienoa, että sä oot vähentänyt, mä oon niin iloinen. Sitten kun hän lähtee ulos siitä huoneesta, niin hän ajattelee, että voi vitsi, pitäisikö mun oikeasti vähentää, kun se oli niin kiva hoitaja, se kehu mua. Se on tämmöinen.
tämmöinen myönteinen oletus. Oothan sä vähentänyt, muistakaa se. Ja sitten ihan semmoinen yksinkertainen, että vaikeroikaa vaan, voi kauheeta, mä oon niin huolissani, ihan hirveetä, vieläkö sä tupakoit, voi onnetonta, olen niin onneton, semmoinen ihan. Ja sitten vaihtat vähän ajatuksia, että onko sä itse tätä miettinyt, kun sä teet mut niin onnettomaksi, mutta miten sinä? Itse onko sä ollut onneton tästä asiasta? Ja sitten tämä vastuuta ja vahvista sitä potilasta, eli mä en voi lopettaa sitä tupakointia sun puolesta, mä tekisin sen niin mielelläni, mutta mä en pysty siihen millään, että kun se on semmoinen ikävä asia. Ja sitten se vahvistaminen, eli niiden voimavarojen, ja siinä muistakaa niin kuin aikaisempi tupakkalakko, kysykää aina, onko sä ollut ilman tupakkaa välillä, kuinka pitkiä aikaa sä oot pystynyt olemaan ilman. No mitä, oliko se kamalaa? No voisit sä ajatella, että sä voisit elää ilman tupakkaa. Muistuttaa niistä onnistumisista. Ja kannustetaan, kiitetään, että kiva kun mä sain puhua edes sun kanssa tästä, kun kuulee jotkut tupakoitsijat on semmoisia, että ei niille voi mainitakaan, nehän tulee heti happamaksi, menee kaikki tunnelma pilalle. Että sä oot noin mukava ihminen, että sun kanssa pystyy sentään puhumaan. Tupakoiva haluaa lopettaa. Me kuultiin täällä hienoja lukuja. 98% oli sitä mieltä, että pitää ottaa puheeksi. On hyötyä, kun ammattilainen puhuu. Miksi me ei sitten puhuta? Kun kerran tämä on tutkimustulos, että kaikki haluaa puhua siitä kovasti. Ja monet niin kuin myöskin sitten on yrittänyt lopettaa. Ja sitten muistakaa nämä apukeinot, koska tupakoinnin lopettaminen on, se on riippuvuussairaus yleensä. Nikotiiniin syttyy niin helposti riippuvuus. Ja se lisää ne apukeinot sitä irtipääsyn todennäköisyyttä. Eli tuossa on tupakkaryhmän yhdistelmisellä lääkehoitoon on saatu jopa 70% tuloksia. Ja se on loistava tulos siinä, kun esimerkiksi tupakkaklinikan ryhmissä meillä Helsingissä on lähinnä sairaita. Eli sinne tulee tämmöisiä, joilla on jo keuhkoahtumatauti, niillä on sepelvaltimotauti, diabetes, sairastanut aivoinfarktin ja ne on voinut polttaa kymmeniä vuosia. Eli se on ihan mahtava tulos, jos tähän päästään. Muistakaa, että se lopettamisen tuki on myönteistä, kannustavaa. Kysytte niistä, mistä puhuttiinkin tässä, henkilökohtaista, empaattista. Jos sä saat jotain, ei sä oot koira ihminen, mikä koira sulla on? Niin henkilökohtaisuus. Ei kukaan semmoisen muovisen ihmisen kanssa halua keskustella, eikä siitä ei synny mitään kohtaamista. Et vaikka te olette vähän, että mulla meni nyt housut rikki, huomaatko sä, että mulla on reikä housussa, että nyt eikä se haittaa sua, kun mä en ehtinyt housukauppaan tai jotain, mitä tahansa keksitte yksilöllistä, tämmöistä henkilökohtaista, menee paremmin. Tulee kohtaaminen, saatte paremman kontaktin ihmiseen. Hyödyntäkää kriittiset hetket. Hengitystietulehdus. Sulla on flunssa. No poltatko sä tupakka? No tupakoitsijahan on usein sairastaa kyllä enemmän flunssia. Onko sulla ollut näin? Ihan näin yksinkertainen juttu. Ja sitten nythän on toi leikkaukseen, tupakatta leikkaukseen projekti on nyt menossa. Kirurgit on innostunut ihan hirveästi, koska se on tehokkainta, millä he saa omia tuloksiaan paranemaan. Ne on aivan ryhtyneet toimeen tämän asian, mikä on erittäin hieno asia. Kun sairaalat rupeaa kilpailemaan tuloksilla, tämä on hirveän tärkeää, että ne saa leikkaukseen menevät lopettaan tupakoinnin. Tulokset paranee paremmin kuin käsihygienialla. Se, mitä ne tarvii potilaat, ne luulee tietävänsä kyllä asioista tarpeeksi, mutta ei se on osoittautunut sen ryhmissä, että ei ne oikeasti tiedä. Et kyllä ne kaipaa niinku sitten sitä tietoa, mutta kysykää lupa siihen, voinko mä auttaa jotenkin tai voinko mä antaa jotain hyödyllistä ohjetta, että mistä, jos sä nyt tuut siihen tulokseen kuitenkin, että sä haluat lopettaa, niin voinko mä antaa sulle siltä varalta jotakin. Tämä on mun mielestä nerokkainta, mitä riippuvuuksista mä oon koskaan löytänyt mistään kirjallisuudesta tähän mennessä elämään ja mä oon kohta 60. Eli tämä on semmoinen amerikkalainen psykiatri Mark Epstein, joka on kirjoittanut tuommoisen kirjan kuin Avoinna halulle, se on Basan Buksin kirja. Eli tästä, että miksi riippuvainen alkoholista tai tupakasta, miksi se mieluummin uhraa henkensä, kun jättää sen tappajan. Eli se voi symboloida kaikessa karmeudessaan se riippuvuus jotain sille ihmiselle niin tärkeää, että hän on valmis uhraamaan henkensä mieluummin kuin luopumaan. Niin silloin on hyvin tärkeää saada selville, mitä se on. Koska paradoksaalisesti monelle tupakoitsijalle tupakka edustaa vapautta, vaikka se on riippuvuus. Se on paradoksi. Ja jos te saatte potilaan ymmärtää, että hän ei ole vapaa, vaan hän on tupakkatehtaiden orja.
kantaa sinne hirveät määrät rahaa. Niin te olette päässeet jo pitkälle. Ratkaisukeskeisyydessä ajatellaan, että tupakointi on vain huono tapa. Ja pitää löytää parempi tapa sen tilalle siihen, mitä tarvitsee. Eli vaikka täällä puhuttiin rentoutumisesta. Et jos sulla on monia konsteja rentoutua, 10 konstia rentoutua, niin et sä jää koukkuun yhteen. Mutta jos ei sulla ole kuin yksi tapa rentoutua, niin sä olet koukussa. Motivaatio syntyy ristiriidasta, mutta se ristiriita ei riitä, vaan tarvitaan uskoa siihen, että mä pystyn muuttamaan tapoja. Eli sen takia ne voimavarat ja se kannustava suhtautuminen on tehokkaampaa kuin moite. Koska se potilas pitää voimaantua, kun se, tai asiakas, kun se lähtee teidän ovesta, se pitää tuntea itsensä vahvemmaksi ja voimakkaammaksi tämän asian kanssa kuin silloin, kun se tuli sisään. Eli voimaannuttaa sitä potilasta. Miksi niitä apukeinoja tarvitaan? Siksi tarvitaan, että noi kaikki oireet voi tulla sitten tupakoitsijalle, kun se on ilman tupakkaa. Ihan kamala olo. Että sä ajattelet, että ei tästä tule mitään. En mä voi olla ilman tupakkaa. Ja näitä hoidetaan sitten näillä korvaushoidolla ja lääkityksellä. Muistakaa nuuskasta, että se nopeasti koukuttaa, siinä tulee korkeat nikotiinipitoisuudet ja altistaa suusyövälle, altistaa hankalille rytmihäiriöille, vaarallista urheilijoille ja raskauskomplikaatioriskit tämmöiset kasvaa. Mutta nuuskasta vierotus on nikotiinista vierotusta, eli ne täysin samoja lääkkeitä voidaan käyttää. Champixia ei vielä niin kuin alle 18-vuotiaalle olla käytetty, mutta mahdollisesti tulevaisuudessa ehkä tulee sitten näitä lääkehoitojakin nuorille, mutta enemmän nämä nikotiinikorvaushoitoja voidaan käyttää myös nuorille. 2 kohdan Fagerström, se oli täällä jo hyvin yksinkertainen, kun muistaa, milloin sä poltat ensimmäisen tupakan aamulla ja sitten kuinka paljon sä tupakoit. Erittäin yksin, ei mene hirveästi aikaa näihin kysymyksiin. Ja jos on semmoinen vahva riippuvuus, niin lääkehoitosta hyötyy. Nikotiinikorvaushoito. Niitähän saa ilman reseptiä. Te voitte neuvoa ihan, että menet sinne apteekkiin vai ostat. Mutta mitä kannattaa sanoa, mitä neuvoo, on se, koska niissähän on ohjeet niissä pakkauksissa. Sanokaa, että se nikotiini ei imeydy vatsasta, koska monet, kun mä kysyn, että ootko sä kokeillut nikotiinipurkkaa, ne sanoo, että oon mä kokeillut, mutta ei siitä ole mitään iloa ja tulee vaan hirveän huono olo. No mitä on tapahtunut? Hän on syönyt sitä ihan niin kuin jenkkiä, siis jauhanut sitä, jolloin se nikotiini menee mahaan, nikotiini ei imeydy mahasta, tulee hirveät ilmavaivat, turvotus ja paha olo. Se nikotiinipurkka on niin kuin mälli, sitä pidetään suussa ja sitten pikkusen vaan purraan, että se menee siitä suoraan suulimakalvot aivoihin. Tämä täytyy neuvoa, koska eihän mä lue edes kännykän ohjeita, kun mulle tulee uusi kännykkä, niin saatikka lukisin purukumin käyttöohjeet. Sanokaa se. Sitten ruoka, juoma voi viedä tehoa siltä nikotiinikorvaushoidolta. Eli monella on esimerkiksi kahvin jälkeen, on pakko saada se rojoke kahvin jälkeen, niin suu kannattaa huuhtoa vedellä. Vaikka juoda lasi vettä ennen kuin laittaa sen suihkeen tai jonkun, niin se parantaa sitä tehoa, koska kahvi vie esimerkiksi tyypillisesti vähän tehoa niiltä. Muut vierotuslääkkeet. Nyt meillä on vain yksi Kela-korvattava, se on tuo Champix, ja sillä on se on vähän paremmin siedetty kuin nämä muut. Et nämä on halvempia, noin Noritren ja Zyban on halvempia, niillä on sitten enemmän vähän vasta-aiheita ja sivuvaikutuksia saattaa olla, mutta kyllä nekin joillekin on ihan hyvä vaihtoehto. Mutta tämä Champix on nyt ollut Kela-korvattu kuinka kauan? 2 vuotta? 1 vuoden, joo. Ja nyt sille tuli laajennus, että 2 jaksoon saa Kela-korvauksen. Kun mäkin sanoin yhdessä koulutuksessa, että se on vähän niin kuin katkaisuhoito, että alkoholistille 1 katkaisuhoito, ja se oli siinä sitten, että kun ei onnistunut, ei palveluita enää saa. Että tiedätte, että tämä on älytöntä. Niin nyt meillä on 2 katkaisuhoitoa mahdollista Kela-korvattuna saada tupakoitsijalle. Mutta siinä pitää olla se mainittu siinä reseptissä tupakkariippuvuus ja tuen aloituspäivämäärä, ja se pitää kytkeä vähintään puhelintukeen. Eli se ei ole se pelkkä resepti, vaan se pitää yhdistää
tukeen, ryhmään tai puhelintukeen tai vastaanottoon tai toistettuihin keskusteluihin. Tässä on Helsingin kaupungin tupakkaklinikka. Se on juhlallinen nimi, mutta eihän se ole oikeastaan merkinnyt, kun siellä on ollut yksi terveydenhoitaja vuosikausia. Nyt meillä on tullut muutaman vuoden ollut ryhmäkoordinaattorit mukana tässä, kaksi ryhmäkoordinaattoria, mutta tähän asti se on ollut henkilöitynyt tuohon Lilja-Marita Kiviahon tämmöiseen terveydenhoitajaan, joka on itse asiassa ollut koko tupakkaklinikka. Ja mä oon tehnyt oman toimen ohessa siellä niin kuin ehkä kerran kuussa, ehkä yhden työpäivän kuukaudessa. Eli se on ollut se koko hieno tupakkaklinikka. Eli ei tarvitse kadehtia, että onpa upeata. Mutta nyt meillä on sitten kolme, Lilja on tällä hetkellä osa-aikainen, ja sitten meillä on kaksi ryhmäkoordinaattoria, jotka siis vetää näitä tupakkavierotusryhmiä. Yksilöohjausta on tällä hetkellä ollut aika vähän, mutta sitäkin voidaan järjestää erityistapauksessa. Helsingin kaupungin tupakkaklinikka perustettiin 2007. Se oli tämä Savuton Helsinki-ohjausryhmä, joka sen perusti. Ja tuossa on vähän noita sitten tuloksia sieltä. Eli siellä on ollut niin kuin maksimissaan 9 vierotusryhmää vuodessa vedetty ja kokeiltu sitten erilaisia. Siellä tulokset on ollut sellaiset 40-100% tupakattomia 6 kuukauden kohdalla. Meillä se mittaus on tehty ja tilastointi sinne 6 kuukauden kohdalla savuton. Niin se on ollut sitten ryhmästä riippuen 40-100% ollut tupakaton. Ja aikaisemmin meillä oli sitä yksilöohjausta, kun Lilli oli täyspäiväinen, niin sitä oli enemmän, mutta tällä hetkellä se on vähän niin kuin nyt ollut lamassa, mikä ei ole hyvä asia. Mutta mikä on hyvä asia? Meillä on nyt semmoinen, että netissä voi ilmoittautua inforyhmään, jossa kerrotaan, mitä tämä tupakkaryhmä olisi. Ja sitten meillä on tämmöiset puoliavoimet ryhmät, joihin voidaan ottaa niin kuin pois jääneiden tilalle uusia jäseniä siinä kesken prosessiin. Ja se on ollut hyvä, koska jos te ajattelette, että on semmoinen tupakkaryhmä, jossa 10 aloittaa ja sitten puolet lopettaa, niin ne muutkin masentuu sitten, kun ne muutkin jäi pois. Mutta jos sinne tulee uusia innokkaita lopettajia mukaan, niin se niinku piristää sitä ryhmää. Tämä on nyt todettu hyväksi toimintamalliksi. Me ollaan kokeiltu erilaisia, nyt tällä hetkellä siis, jos te googletatte tupakkaklinikka, niin sieltä tulee Helsingin tupakkaklinikka. Ja kun klikkaatte siitä, niin sieltä tulee ne puhelinnumerot, mihin voi soittaa ja sitten, että netissä voi ilmoittautua niihin inforyhmiin, että siihen nettiä ajavaraus niihin inforyhmiin. Me ollaan kokeiltu erilaisia ajavaraussysteemejä. Mä itse tykkäsin semmoisesta, missä hoitaja tai lääkäri pystyi viemään vaan suoraan, että vie jonoon. Ja sitten se tupakkaklinikan hoitaja soitti potilaalle. Mutta se toimi tosi hyvin, koska se oli niin helppoa niille ammattiauttajille. Ne vei semmoisiakin jonoon, kun ne oli edes kysynyt potilaalta, haluatko, ja sitten ne potilaat oli happamia, kun niille soitetaan, että sä halusit tupakkavierotusta, ja sitten mitä, en mä mitään ole puhunut. Oli yli innokkaasti vähän viety jonoon, mutta siinä on se ongelma, että se ei aina välttämättä se hoitaja soita sopivalla ajalla. Et mä itse suosittelisin semmoista, että olisi nettiajavaraus puhelinaika sille ryhmän vetäjälle esimerkiksi. Niin sillä tavalla, koska se nimittäin laskee sitä tulokynnystä, jos se ihminen on saanut puhua sen hoitajan kanssa jo etukäteen ja se kuulee puhelimessa, että se on ihan kiva ihminen ja näin, koska ihmiset vähän pelkää niihin ryhmiin mennä. Eli se pitäisi niin kuin siinä puhelussa sitouttaa hänet tulemaan sinne ryhmään, niin se olisi mun mielestä hyvä. Että, koska tosiaan nettiajanvarauksella on nyt vähän kokemus, että aika monet jättää tulematta, että ne ilmoittautuu netissä, mutta ne ei tulekaan. Tässä oli niitä vierotusaponeuvoja siellä, mitä sitten käytetään niissä haastatteluissa ja niissä ryhmissä, kartoitusta ja tämmöistä sitten. Ja lopettamisen hyödyt, muistakaa, miehillä erektiohäiriö paranee 1/4, se miehiä voi todellakin kannustaa hyvin. Ja se, kaikki näitä, mitä keskustelette, mitä hyötyä sulle olisi siitä, että sä lopettaisit tupakon. Ja muistakaa, rahaa säästyy. Kun ne kauhistelee vaikka Champiksi hintaa, niin itse asiassahan yksi meidän asiakas teki maailman ympäri matkan 2 vuoden päästä sillä rahalla, mikä sillä oli säästynyt tupakasta. Eli muistakaa, että kokonaisuudessa tupakoinnin lopettaja rikastuu. Ensimmäinen askel, kokeile savutonta päivää. Tämä Lilli sanoi, että on ollut joillekin
semmoinen, että kokeile nyt yksi päivä, jäät sä henkiin. Ja sitten kun hän huomaa, että aha, hän on edelleen elossa seuraavana aamuna, niin siitä on käynnistynyt se parempi kehitys. Pitäkää prosessi käynnissä, tupakkalakko on aikaisempi onnistuminen. Tupakoitsija tekee keskimäärin 3-4 lakkoa vähintään ennen kuin hän lopullisesti lopettaa tupakon. Se ei ole epäonnistuminen, se kuuluu prosessiin, muistakaa. Älkää moittiko siitä, vaan kannustakaa eteenpäin ja sanokaa, että hyvä, se oli hieno juttu, että yleensä se käy just näin. Että sit sä varmaan onnistut uudelleenkin. Hyödyntäkää nämä. Tuossa on toi sähköinen terveystarkastus, sähköinen viiva, tämmöinen sähköinen viiva, alaviiva terveystarkastus helsinkiläisille ostettu se Duodecimin palvelu. Sieltä saa 3 kuukauden nettivalmennuksen. Ja tuossa on noita muita sitten. Mutta näähän tulee sinne, nettiin, että saatte sieltä nämä. Eli nämä kannattaa hyödyntää. Okei. Tuossa mä otin tuohon siitä motivoivasta haastattelusta, jos te ette ole saanut siitä koulutusta, niin toi on mun mielestä se paras, mitä siinä kirjasta mä opin. Eli vastaanoton pitää sujua niin kuin tanssi eikä paini. Että siinä on niin kuin ei ole kyse siitä, kumpi selättää kumman, vaan siitä, että me tanssitaan yhdessä. Että jos toinen tulee vastaan, sä vähän myötää takaisinpäin ja taas mennään. Tiedätte, miten tanssitaan. Se on siitä motivoivan haastattelun kirjasta toi hieno lause. Kiitos. Kiitos erittäin paljon. Kiitos erittäin paljon hyvin havainnollisesta ja mieleenpainuvasta esityksestä. Meillä on vielä vartin verran tätä aikaa ja siinä vielä käydään lyhyesti läpi tämä puheeksioton perusteet, mutta kysyn, että oletteko jäämässä Risto ja Outi lounaalle ainakin? Joo, mä jään lounaalle ainakin. Joo, niin sopiiko, jos näistä aiheista jatketaan keskustelua sitten vaikka lounaspöydän äärellä, että kun menette tuonne alakertaan. Mutta kiitoksia erittäin paljon.